Venäjän S-400 on pidetty maailman pelottavimpana ohjusjärjestelmänä, mutta onko se täysin voimaton Suomen uutta asetta vastaan? Kun Suomi valitsi F-35 Lightning II-Webin hävittäjät, voimatasapaino Pohjolassa muuttui pysyvästi. Tämä ei ole vain lentokone, se on lentävä tietokone. S-400 yrittää epätoivoisesti etsiä kohdettaan, mutta F-35 on kuin haamu tutkaruudulla. Se on näkymätön saalistaja, jota ei voi pysäyttää. Kyse ei ole vain nopeudesta, vaan häiveteknologiasta, joka sokaisee Venäjän puolustuksen jo ennen kuin taistelu edes alkaa. Suomen uudet hävittäjät eivät vain puolusta rajaa, ne hallitsevat ilmatilaa täydellisesti ja hiljaisesti. Venäjän ylpeys kohtaa nyt pahimman painajaisensa, länsimaisen huipputeknologian yhdistettynä suomalaiseen sisuun ja taitoon. Onko tämä todella yksipuolinen taistelu, jossa S-400 on muuttumassa vain kalliiksi ja hyödyttömäksi maalitauluksi? Todellisuus on se, että F-35 muuttaa Suomen ilmatilan läpäisemättömäksi teräsmuuriksi, jota mikään vanha järjestelmä ei voita. Mitä mieltä olet? Voiko mikään todella pysäyttää Suomen uutta F-35-laivuetta? Tilaa kanava ja kerro mielipiteesi kommenteissa.